Jees, siinä te olette nyt nähnyt vähän matkaa tänne Tanskan maalle. Ollaan tultu ja pari päivää nyt päästy tuossa free practiceen tutustuu vähän rataa ja testailee eri juttuja. Ihan jees, pikkusen rataa pehmeä, mutta se on kaikille sama. Ei siinä mitään. Ollut ihan makea vähän tönästä siinä ja muutenkin, en mä tiedä, jotenkin rento ja hyvä tatsi, niin mikäs tässä ajaessa. Nyt mennään vielä käymään tässä illalla siellä hallilla, että se tiimi tulee sinne ja katsotaan vähän hommat kohilleen ja muutenkin sitten huomiset askelmerkit kohilleen, että huomenna on eka kisapäivä perjantaina ja sitten lauantaina toinen. Et muutenkin moni varmaan ihmettelee, miten tänne päätyi, tämä kilpailupromoottori on joskus jo aikaisemmin kysynyt meikäläistä tähän kisaan ja silloin on syystä tai toisesta päässyt ja sitten hän jäi seuraamaan kuitenkin somea ilmeisesti ja näin ja nyt sitten en tiedä tuliko heille jotain kuskin menetyksiä vai mitä, mutta hän kysyi sitten, että Kadus Racing Suzukilla olisi paikka auki, että olisiko kiinnostus tulla ja sitten ei siinä mitään, juteltiin vähän ja katsottiin hommia ja sitten loppupeleissä oli fiksumpi tuoda niin kuin kuitenkin oma pyörä tänne, että tulla autolla, kun se et olisi lentänyt ja tuonut omat iskarit ja tango ja bla bla, niin siitä sai kuitenkin sille ja ok korvaukset tuli sitten omalla pyörällä ja tuo matka sun muuta, niin ei se mitään ja muutenkin parempi nyt kuitenkin, että on oma pyörä, niin se on sitten ainakin se, milloin ajanut ja nyt on siellä tunnelissa muutama kerta tullut käytyä ja nyt sitten katsotaan huomenna taas vapaat harjoitukset aikaa ja siitä sitten lähtee kisapäivä käyntiin. Et varmasti tulee olla ihan makea show, mitä on kattonut aikaisempia videoita täältä. Et lähdetään nauttimaan Maximum Attackille hienosta tapahtumasta. Joo, käytiin me hallilla kattomassa, venattiin siinä 1,5 tuntia, mutta ei tiimiä näkynyt. Lähettiin sit pois, kerkää sitä huomenna. Tästä ja huomiselle vähän kanapasta salattia. Siinä on kokki kolmonen. Ai sä teet sen noin. Hyvä, täytyy sanoa vielä se, että mentiin sinne hallille tosiaan sitä tiimiä tapaamaan. Mentiin seiskaksi niin kuin oli puhetta ja oli sovittu juttu. Niin venataan siellä 1,5 tuntia. Niin, tunnolliset suomalaiset menee ja siinä 1,5 tuntia venattiin ja mietittiin. Oho, ja sitten loppupeleissä mä kävin sitten sinut promoottorin ja sanoin, että ei me kyllä enää venata. Sitten se sanoi, no he soittaa, että he on tulossa kyllä ja sitten se soitti sille tiimipomolle. Ja että joo, hetki vissiin vielä menee. Mä sanoin, että joo, että nähdään aamulla, että katsotaan sitten tai jossain vaiheessa. Pukkareissu, mutta tulipa tehty. Mitä tää sanoo coach and manager? No tiimihommat on tommosia, saatana. Mikä ei mene niinku sovitaan. Ja sit siihen vielä lisäksi se promoottori vaan sanoi, että Jerene, no problem, everything gonna be ready tomorrow morning. Et jätin pyörän sinne ja kaikki niinku, et saa kattoo sen ja noin, niin saa nähdä, huomen selvi. Mun veikkaus, että se pyörä on siinä oven suussa, mihin se jätettiinkin Miten Teemu, haluut sä tää kanan medium plussana vai medium? En mä tykkää vähän raaasta lihasta. Raaka kana on ihan hyvä, kun tosimies on laihduttaa vatsataudella, niin salmonella on hyvä keino laihduttaa. Tuli aika hyvät setit, vähän kanapesto, salatti, pari kulhoa, pärjää huomisen. Joo, tässä oli nyt eka jakso tätä vlogia, että oli vähän kontsaa siiveistä noin vaan. Tässä otetaan suus. Noin, siinä on eka osa tätä reissuvlogia tehty tästä Tanskan reissulta ja no niin, siinä oli ensimmäinen osa tätä reissuvlogia täältä ja toinen osa sitten tulee, kun on kisat ajettu ja mihin asti sitten päästy ja kolmas osa tulee sitten after partilta K18 materiaali. No ei, leikkinä. Rene uudelle OnlyFans-kanavalle. Pysykää kanavaan, lyökää seurantaa ja seuratkaa. No älkää seuratko, mulla tulee sellas. Mut ei mitään.
näillä mennään, mitä on annettu.